Se tuottaa itsensä takas 1000 tunnissa. Ei, älä nyt heitä anketa matikkaa tähän näin. Ihan hyvin 120 kertaisella ajalla. Sami, we're rich. Not very. Mä en tiedä, totta kai se riippuu niinku henkilökohtaisesta rikkaan määritelmästä. Tuota, tässähän se muuten on. Isn't it? Niin on. Joo, no meillä on kulut joka tapauksessa paljon enemmän kuin toi tulot, että rahahan tippuu koko ajan meillä. Ainakin minulla tippuu. Ei, mulla on lisää. Wow! Hitto, lopetin kaasun paimensa. Ootahan meiltä uudelleen. Teppäs ramppi siihen. Pitää varmaan ottaa toi seuraava tehtävä. On jo ramppina tossa. Saa vähän lisää vauhtia, jos se nousis 25-26, kun ajat riittävän pitkään. Näin mä ajan vastaan, niin sehän menee paremmin. Aa, ei ollut tarpeeksi allalla. Nyt mä vähän jumissa. Tältä samalta korkeudelta. Siirrytkö? En. No, otan uue. Onhan näitä pihassa näitä. Mulla on mennyt jo $200 siitä, kun mä ostin sen saatanan mehiläisen jutun. No ei se mitään, mä oon saanut 80. No hyvä. No. Ei kyllä nyt irtoa, jännä. Ei nyt oikein. Tosin kun kuski on niin huono, että se ajaa vaan 2 renkaalla tohon ramppiin, niin... Rampissahan ei oo mitään vikaa, se on täydellinen. Täällä on näitä... Tuolta kun myös joku on parkkeerannut tämmösen traktorin tähän katolle, niin... No kyllä se kohta tippuu siitä. Noni. Vaikka hyvin pysyy mukana tolleen niinku yksi eturengas katolla, niin... Ui! Cunning stunt bonus! Cunning stunt bonus! Kato ympäri. Oi vitsi. Ui. Oh! Mene. Aika hyvin meni sun puomi yli. Noni. Mitä on? Kun me rikastutaan tuolla sun metodilla, niin tuota, pitäisikö meidän koettaa rikastua myös jollain muulla metodilla? No fine, jos sä haluat vetää jotain sitä odotellessa. Tota, meillä on tota sato... Voidaan myös tässä istua perisellämme ja yrittää sitä, että sä saat hypättyä sille kilometrin korkeuteen. Meillä on noin 10 tuntia aikaa tässä. Sato on kuivunut kuitenkin tänne, että... Pitäisikö sinne tulla peräkärillä hakemaan sitä? En mä tiedä, mä mietin just, että meneekö toi palkkaus kiinni tota tuntien mukaan, että syöks tää ihan perkele sitä, jos mä palkkaan tähän tyypin. Kyllä. Onko se oikeesti per hour? On. No miten muutenkaan se olisi? No mut kun tää ei mene, tää niinku fysiikka ei mene per hour. Tää on aikaan liittyvä yhtä, tää fysiikka tässä. No. Details. Ups. Eihän taloja, nää talous ja tuottaa fysiikalle nyt yleensä käsyä samaa aikaa, että on. Oikeassakaan maailmassa. Aika tyly, saahan vaan puolet rahoista takas kun myyään toi yksi juttu. Joten sä pistät sen saman tien myyntiin vai? Tietysti pistät sen. Loistavaa. Me tarvitaan bee-housea lisää. Ei muistuta, että joskus jos mä tarvin taloudenhoitajaa, niin tota... Maksihinko. Mä palkkaan sut sitten. Wow! Tota... Puh. Kun toi sun suunnitelmas ei toiminut, niin voi saattaa ton ajan pikkusen hitaammalla. Kuin niin? Tää lagaa aika ikävästi. Joo. Perkele. Paljon sulla on rahaa? 21 tonnia. Ai jumalauta, siirrä mulle rahaa 8 tonnia. Mistä? I, K, L, J, M tai P. P? Ei oo P. I? I on PDA varmaan kyllä. Entäs J? J? Ei tee mitään.
L. Joo, L. Plus 10, plus 10. Transfer? Oh yeah. Tossa tää on lisää B-house. Niin, möit sen yhden ja ostat uuden. Ei, kun mulla on 3 nyt jo. Eli pläntätty ton metsään. Jaa. Tosin minulta nyt vaan menee rahaa vieläkin. Niin joo, ja vois myös sen toisen kärrinkin. Miten meillä mukaan on 2 tuommoista paskaa kärriäkin? 2 000 vaan. Paljon sulla on rahaa? 2 000. 800. Okei. Okay. Miten sulla oli äsken niin paljon rahaa? Ei mitään hajua. Ei, kun se meni se osa traktorin myynnistä myös sulle. Niin oli. Mulla menee vieläkin rahaa, mutta itse asiassa rahat menee mulla hitaammin. Miten jos mä potkin tämän hitoilleen tänne jatkan tästä? Mulla menee vieläkin rahaa. Perkele. Otahan myymään. Se on hyvä. Sä maksat kaikki kulut. No, nyt on senkin myyty. Mitä siis sä möit? Sen traktorin. Punaisen traktorin. Näin. Mun pitäis niinku soveltaa tähän peltoon. Jaa, täällä on nyt paino täällä keskellä. Missä tässä? Ai vitsi, tätä. Tää on kyllä. Reset selected. Paljon toi maksaa toi? Tai toi. What? Ai, sä myit sen jotain tuosta mun perästä. Ja, ei kun mä resetoin niitä tonne keskelle tota. Ui, hei, nyt Sami, tehtävä. Mission. We're on a mission. Palletforkkia tarvitaan. Wiki. Ei. Tuosta mennään alas. Press mouse buttons for additional. Eikö toi on toi? Miten? Ah, tosta, okei. Okay. Yes. Mennään hakemaan tota juttuloita. Ota toi peräkärimessi. Tota, joo. Niinku saman tien mielellä. Kun tuota. Joo, as soon as I can. Tota, tässä on pieni ongelma tässä matkassa. Niin on. Maisema on vinossa, hei. No. Noni. Tää on vähän niinku helkama, vain pakki puuttuu. Ai vitsi, tätä kameraa tässä vehkeessä. Mm. Taas jollakin on ollut trollaus meininki päällä. Rahaa menee huomattavan hitaasti nyt mulle. No se on hyvä. Mulla on muuten hirveet määrät rahaa. Paljonko on hirveet määrät? 17 tonnia. 17 tonnia! Hei kuule, tää lyö leiville, usko huvikses. Piti vaan vähän myyä noita rojuja alta pois, et saa hyvä aloitus. Mut tuu tänne näin sen vehkees kanssa ja muista pistää etupaino. Ei mene mitään etupainoja. Edelleen se kiihtyy noppani. No siis, sehän on kuskista kiinni. Ai, se on kuskista eikä fysiikasta, joo. Sorry. No, mummo. Fysiikasta, hei. Come now. Tässä pelissä. Do not use the F word. Mä en oo muuten varma, että mitä me mennään tekemään. Että tarvitaanko me tota ruohonleikkuri vai. Mä ajattelin, että tää on ehdottomasti semmonen kuljetustehtävä. Selvä. Olisiko mun pitänyt ottaa ruohonleikkuri? Ootahan nyt vielä siellä tukikohdassa, kun sä oot siellä tukikohdassa, etkö ookki? Joo. Mä oon jo täällä mestalla. Mä katsoin, mikä täällä on meininki.
Tässä on joki. Ei se mitään. Matalia-joki. Naarataanko me se? Täälläkö se on? Kyllä se on varmaan kuljetustehtävä. Okei, otan kuljetuskoneen. Ota kuljetuskone. Kyllä mä vähän luulen, että se on näin. Näin se on. Tää on ihan hotellinäköinen mesta. Ai ihmisiä kuljetetaan, no se on hyvä. Ei, ei tässä nyt mitään ihmisiä on mallinnettu. Mä en kyllä tiedä mihin mä oon menossa. Mä en tiedä mihin sä oot mennyt. Mä tässä siitä etelään päin tuu. Aa. Ai joo, se on täällä näin. Enpä siis koske vielä tähän. Tässä on... Kulkeekohan tää miten niinku jyrkkiä seiniä kulkee, ylös? Kulkee. No nyt tähän se selviä. No pitää ottaa se toiselta puolelta. Okei. No eikö muka kulje? 60 asteen rinnettä, vähän väsykkä vei. Peräkärrin kanssa. Näisköhän tuolta? Mennään vähän loivemmassa kulmassa. Eiköhän tämä tästä meni. Ai vitsi tätä kameraa. Wow. Aivan käsittämätön. Oikeesti. Tuosta päästä. Mikään kamera ei oo hyvää tässä kyllä. Tohon. Näet sä mut jo kartalla? En ihan vielä. Siis kohta näen vielä vähän. Kun siinä on zoomi siinä kartassa. Mistä sitä säädet? En mä tiedä. Hakkaa nappuloita. Okei. Okay. M. Mitä toi M tekee? Katohan ne napit on myös täällä. Okei. Jos se ei oo hiirtä, niin voi ohjata Ops. Myös näistä K, M, J, N. Onks HB vielä? Ei. Mä laitoin jonkun vilkkuvalon päälle. What? Miten sä sait semmosen? Ei mitään ajua. Mä painelin nappeja. No. Right.